Hei, minä olen Rosa ja vien teidät nyt tallikierrokselle. Tervetuloa ja nauttikaa. Tässä on hevosiamme. Siinä on Jade, Patrick ja Sara. He ovat tallimme hevosia. Täällä löytyy työpiste, missä eräs nainen työskentelee. Sitten täällä on täällä on hevosten pesuhuone. Ja sitten täällä on taas hänen veljensä huone. Ja sitten tietenkin meidän ruokalamme on. Meidän ruokalamme on tietenkin täällä keittiössä. Kiitos kun tulitte katsomaan. Hei hei!